puolet nytten. Oi, mä sain sen tällä sipulilla. No niin, morjesta. Se on Teri täällä ja tervetuloa Garden Warfare 2 pariin. Ja mä ajattelin, että tässä jaksossa nyt vihdoinkin mennään multiplayeriin. Mä ainakin äsken testasin, niin löysi pelaaja, ihme ja kumma. Ja katsotaan mikä levelinen, mistä mä näen itteni. 6 levelinen tällä hetkellä, jotain progressiota. Ei nyt hirveesti progressiota tullut tossa noin, mutta... mennään Super Brainsille ja mennään tonne... Multiplayer. Ja mennään tänne tervetuloa Matto, welcome Mattiin, koska hei, meikäläinen noobi, mä tarvitsen harjoitusta. Ja mikäs parempi kuin tällä Super Brainsillä mennä tonne noin. Let's do this. Colosseumiin päästiin, onks täällä pelaajia? Waiting for players. No niin, round starting. Ja piru viekö, mä unohdin ottaa questeja, jos tässä olisi ollut jotain questeja tehtävänä. Mutta tää pitäisi ainakin olla tuttu mappi, koska pelasin sitä Colosseumia jo ekassa jaksossa. Strike the plant down, revive your co-workers. Katsotaan, tuleeko tästä mitään tällä Super Brainsillä. Veikkaan vähän, että ei tule. No mikä kauhean hyvä tällä näin. Menee sanat sekaisin. Nää muutti tähän tän näin, että tänne ei tarvi riloadaa näitä nyrkkejänsä. Eli sä pystyt nyt iskeen niinku, oliks tää 1, 2, 3, joo. 3 komboja. Terve! Terve! Uikamalla! Osuko se ees? Kokeillaan tätä. Hei. Kato! Mä sain sen! Mä olin niin varma, että saa turpaa. Tai no, sain mä siltä turpaa. Molemmat tappo toisensa, mutta kumpi sai first strike? Se ei jäänyt mysteeriksi. Toivon mukaan meikäläinen sai se first strike. Kokeillaan nyt hypätä ilmaan. Heti kun nähdään siellä vetää joku toinenkin Super Brainsillä. I will help you. Kato, se kuoli, piru viekö? En revaivakaan. Ota siitä! Oh, Dragon Ball Z! Ja siitä, oi, se meni huuteen se kikki. Kokeillaan tätä näin. Joo, Sarred Vanquish. Tätä ei pysty lopettaa kesken tuota pyörämyrskyliikettä. Mikä on sinänsä vähän huono juttu. Mutta saatat vähemmän damakea silloin, kun sä teet. Ei! Ei oo tosissas! Mä rektaan sut! Ei! Siitä, Dragon Ball Z. Moves! Jes, mä sain siitä yhden jätkä. Tai yhden, mikä? Hernemiehen, huhuhuh. Hypätään tonne nakkisuoja ja mennään vähän aikaa. Venätään, että hiilit tulee takaisin. Mä en oo vielä mitään päkkejä availlut. Vois tän jälkeen availla vähän päkkejä, niin. Saisi jotain hauskaa. Terve! Piamsan! Nyt ottakaa tästä näin molemmat. Te ootte niin nuupeja, te kuolette. Ui! Sais mä molemmat? Meikäläinen on ihan liekeissä. Molemmat kun mä sain muka. Nyt täytyy tarkistaa. Ainakin mulla oli... Viisi tappoa oli. Kohta tulee leveli tälle näin. Ui, se menee mekki. Siihen menee mekki. Brains. Oh. Tää on niin melleä, kun tää pystyy hyppään näin korkealle. Näköjään tää aika nopeasti tää tappaa. Mun mielestä betassa tää ei niin nopeasti tappanut. Jos mä oikein muistan. En oo kyllä pahemmin lukenut niitä, että mitä ne muutti. Kato, mä rektaan sun kukkasen. Oi, ei tarvinnut kuin 3 sarjaa. Toi on kyllä OP toi ruusu. Se on niinku ihan varma. No. I will rect you. Nice. Ja mä sain levelin. No. Täällä on paljon vaikeampi saada striikkiä verrattuna tohon chomperiin. Ei saa revaivasta kukkasta. Mutta täällä on sitten paljon enemmän HP:ta, mutta en mä nyt tiedä vaikuttaako se niin paljon. Terve, otappa siitä. Pysy paikallas. Bam, teki se vähän splash damage. Kokeillaan potkasta sitä. Terve. Oi. Nyt vedetään tää näin. Kato, noin jotenkin stunnaantuu. Noin menee tommoseksi niinku... Miksi ton... Tommoseksi siniseksi niinku. Mitä ihmettä niille tapahtuu? Impikin ilmeisesti rupes pyöriä. Mikä nimi? Afro Akira. Ei näin. Hop!
Hyvä Super Brains. We can do this. Ui kamala, mua ammutaan jostain. Oliko se kaktus tai ampuu meikäläistä? Mitä toi sitruuna tuo tekee? Ai niin mä unohdin. Tää pystyy ampuukin. En mä muistan tätä ollenkaan. Piru viekö. Mutta tää ei tarvitse paljon damakea tehdä. Kokeillaan. 5. No ei. Ui kato, saimme sillä jonkun. Ei tää hirveesti kyllä tee lämää tällä näin. Miksi siinä oli toinenkin vielä? Bzzzt. Noi. Ei, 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 ei. You are going to... Nice. Kämpperi kuoli. Kato, se yrittää piru viekö. Kokeillaan tätä. Noo, ei toiminut. Damn, niitä oli paljon enemmän siinä. Mä luulen, että siinä oli vain yksi B-shooteri. Tää on kyllä hauska haamu. Oho, tota mun ei pitänyt tehdä. Ei pitänyt tehdä. Blades are winning, crank up. The Zimbo. Kaverit, hei, nyt pitäisi hoitaa homma kotiin. Homma kotiin. Ei, ei, täällä on mikit päällä. Noin, mute all. Tää on hyvä, nää pistetään koko versio. Hei, B-shooterit, pysy paikallas. Siitä! Mihin mä kuolin? Aha, siellä oli joku toinen B-shooteri. Ei revaivaa, ei saa revaivaa. Piru viekö ne revaivaa? Pystynkö mä menee tonne muuta? Oho, ei mun pitänyt tiputtautua. Pystyn mä tästä menee hoppista. Kato, pysty menee. Vitsi, tällä pääsee korkealle. Kuka on kukkulan kuningas? Pystyykö tuonne menee? Kato taas. Ei tää kyllä varmaan jaksa tonne asti hypätä. Pystyykö sinne muuten menee? Siinä on ihan selkeä reitti. Kyllä sinne varmaan pystyy menee. Aha, täällä vaihtui vähän synkemmäksi tää maisema. Täällä ei ole ketään kämppereitä. Mitä tapahtui? Aha. Pieni jäätyminen. Mä luulin, että koko peli meni ihan kokonaan. Koko peli meni ihan kokonaan niinku tilttas. Ei. Ihme homma. Ihme homma. Pystyisinkö mä täältä asti vetää ton Dragon? En usko, että pystyn Dragon Ball siitä vetää tuolta asti. Hoop. Pystyykö tänne menee kämppimään? Pystyy, nice. Nice. Pystyykö näitä rikkoa? Pystyy. Nää on niinku täällä koko ajan. What are you doing, my man? Oi, meni vähän huti. Terve. No. Hyvä, pistit sen impin siihen. Nyt rekrataan tää koko plant-tiimi. Ota vähän nyrkkiä siin. Taas molemmat sai toisensa ja siinä on sunfloweri. Sai joku sen hengiltä. Hyppapalibli. Nyt joutuu taas hirveen matkan menee tonne noin. Kokeillaan tätä näin. Kuin pitkälle tää menee? Oi. Ei se meni kyllä ihan taivaalle. Mä ajattelin, että se niinku laskeutuu pikkuhiljaa. Et ei se mennykään niinku piti. Blom, blom, pystyykö ton lyömään tuolta? Ei varmaan pysty. Terve! Oi! Osasin mä tämän toisenkin täällä. En saanut. Hittolainen. Onnelli Dreiser. 2-2. Me kyllä otettiin turpaa. Se varmaan johtuu siitä, kun kaikki pelasivat, no meitä on vähemmän, mutta varmaan johtuu siitä, kun me pelattiin melkein suurin osa vissiin Super Brains. Niin. Aika pahasti otetaan turpaa. Onks täällä joku? Ui, siellä on impi menee karkuun. Terve! Ei. Tällä pääsee onneksi niinku nopeasti näitten lähelle tällä, mikä tää on tää. Tää. RP:llä. Elikkä tuolla potkuhommalla. Ei. Siinä taisi olla takana B-shooteri. Afro Akira taas. Täsköhän piruttaa, kun laitetaan kaktusta tässä jaksossa. Jotain vanhaa kaktusta. Tekee mieli vähän snaippailla. Niinku näin. Bzzzt. Let's do this. Viimeiset tapot vielä. Ennen kuin me hävitään. Hiiop. Siitä. Bam, son. Se oli nätti. Varmaan sä meet sinne nakkisuojaan. Ei onnistu. Takasi sieltä. Nuhoo, nyt te voitti. No, tässä ei pysty lyömään enää. GV1 pystyi vielä tossa noin vetää viimeiset tapot. Bling bling. Otettiin niinku puolella turpaa.
Katsotaan, nyt me saadaan tarpeeksi massiin, me saa ehkä pari päkkiä. Kato, mä oon täällä esittelyssä. Oh yeah! Oh yeah! 19 tappo. Aha, aha. Joo, 19. Mä mietin, Miika, 19 ja 9. Oliko se 9? Kyllä, ihan järkyttävä KD-ratio. En ois usko, että menee näin hyvin, mutta me hävittiin silti. Avataan pari päkkiä. Stokkin sitten sticker shop ja pistetään... Pistetään näitä... Mikä tää? Noitte zombien päkkejä avaukseen. Tässä pitäisi tulla zombeille jotain. No joo, me saatiin jotain kustomatia. Yksi palane. Onko toi jää toi insinööri. Jääinsinööri. Ei piru viekö, ei mulla riitä rahat toiseen samanlaiseen. Ja porukka lähti tietty meneen nytte. Mahtaakaan tää löytää lisää pelaajia. Toivon mukaan. Dudii, tääkin oli petassa tää. Oliks tää C-Tech Factory tai joku vastaava, niin vedetään vielä Super Brainsillä. Mä joudun piru viekö laittaa Amerikan tohon, niinku, että hakee Amerikasta pelejä niinku servulta, koska ei löytänyt Euroopasta piruviekön pelejä. Mutta se on ihan ymmärrettävää, koska täällä on jo yö. Niin, ja kaikilla ei oo tuota EA-aksesi, mutta tää kyllä korjaantuu sitten, kun tää niinku peli julkaistaan ensi viikolla. Niin, ui kamala, siellä on toi kaktus. Ja siellä on somperi. Pystyykö somperi syömään mua, jos mä oon tässä tilassa? Blululululu. Se ainakin vissiin tunnantuu, se ei pysty pahemmin tekemään mitään. Ei, kuupassa meikäläinen. Otti kunnon slapit naama. Huh. Toi oli hieno rektaa toi. Jomperi. Kato, siellä on ruusu. What are you doing, my man? Oli suora osuma. Nois, 3 killstreakki. Ei taida olla ihan hereillä se kaveri. Onkohan tää hereillä tämä? Hei. Älä mene niin kovaa. Mä aina unohdan tällä, kun mä pelaan, että mulla on tää laaseri. Bzzz, no! Get wrecked! Come on! Mä haluun tällä, tästä saa achievementissa tapa tällä ton, noin. Terve! Nyt ollaan lähitaistelussa. Ei mahtanut mitään. 4 killstreakki. Ei hullummin. Hui. No, nyt oli niin vähän HP:tä. Ei sillekään jäänyt. 2 lyöntiä, niin se olisi kuollut. No niin, se meni sinne. Tuisko joku revaivaan mut? Oh, nice, sieltä tuli toinen Super Brainsin revaivaan meikäläisen. Tyntytty, kiitos. Arvostan, kaveri. Arvostan. Papa. Ei näy ketään siellä. Wow. Mä oon kuin superhero. Tunnen itseni superhero, kun mä pystyn tällä liitämään. Nyt rektataan toi. No, ui, kato, puristuks toi tonne noin. Ei kai se kuollu, se meni johonkin teleporttiin. Terve! Oi! Ei! Rektaa se! Mä haluun sen atsviementin, et mä saan tällä tapo. Oho! Menee niin pirusti huti. Kato, onks tässä 3 Super Brains? Ei, kun yksi on All-Star. Yksi on All-Star. Terve! Bam, son! 50 damagea. Tapa se! Eiks toi imppi saanut muka tapettua sitä? Paljon tuolla HP:tä 3-1 jäi. Piruu vieläkin. Aha, mut tultiin revaivaa. Hyvä juttu. Oh yeah, kiitos. Kiitos. Katsotaan paljon täältä pelaajia. Nyt tänne on tullut paljon. Paljon on yksi levellisiä muuta. Ui. No, chopperi söi meikäläinen, kun mä katsoin statseja. Oi että. No nyt voi ainakaan pysty revaivaa. Nyt respawnataan. Slight health boosti. Ai niin. Nyt mä oon liian noobi, niin mä sain health boosti. Siellä on meidän Dr. Zombossi. Lyödään sitä. Get wrecked! No ei se pystynyt ilmassa lyömään. Tuo menee vihollisia. Uhuu. Nyt rektataan ne, piru viekö. Go. Tässä sais kyllä olla juoksunappula. On aika isoja nää mapit. Terve! Ei, menikö se just tohon ihme modeen tai... Terve! Oh, 120! Vitsi toi Dragon Ball siitäkin paljon damakea. Jos huomasit tänne, niin mä, tai sanoin äsken, että mä saan sen slight health boost. Mulla on 250 HP:ta, miettikää sitä. Ei näe kyllä maahan mitään. Oh, nyt tää tulee tää näin. Tän päälle vissiin pystyy menee. Joo, oh, kattokaa täällä. Meikäläinen on täällä. Ei. Varmaan sä, voi hittolainen.
Älä mene mihinkään, mä haluan sun päälle. Oh, come on. Siihen sun... Oh, ei päässyt käden päälle. Rupesiko tää korni? Se rupes jahtaa meikäläistä. Ei, se meni teleportti äkkiä tänne. Mihin se meni? Where are you hiding? Ei se kyllä tänne. Eiku tuo se menee. Tuolla menee kaksi niitä. Nyt vedetään tästä näin tohon sunfloweri. Oh, vähän meni uuti. Siitä. Tripla. Oi. Kato. Multi Vanquish. Mä vedin ne kaikki 3-1. Ei tuntunut missään. Luotia lisää. Impi on kyllä crazy. Pitäis vähän testata, että millainen se on. Terve. Bam, son. 50 teki. Nice. Osun nyt piru viekö siihen. Noi, 5 killstreakki. Nyt tätä killstreakkiä sitten tulee tällä näin. Oh, get wrecked. Mä tuun sun luokke. Mitä sä teet? Kaveri, hei. Kyllähän mä sut tee. Mihin se meni? Siihen. Bam, son. Et sä mua saa tapettua. 6 killstreakki. Ei oo kyllä ihan parhaimpia pelaajia, mutta hei, tää on welcome matti. Kaikki on uusia pelaajia tässä pelissä. Bam, son! Oh, se väisti justiinsa se. Kick! Ei, mä lensin ite tänne jonnekin. Mihin se lensi? No. Oi, 7 killstreakki. Kokeillaan sitä näin. Eikä! Stunnas! Nice! Mä sain sen vielä. Magic Digitless. Kunnon killstreakin veri, piru viekö. Me voitettiin tää ylivoimaisesti. Ei voi muuta sanoa. Hop. Terve. Oh. Kato, tuleeko tupla? Nice, saimme yhden kukkasen sai. Jihaa, kato, olin mä paras. En mä tainnut ihan varmaan paras olla, mutta aika paljon tuli tappoja. Oon tyytyväinen tulokseen. Massia ainakin pitäisi tulla jonkun verran. 7 000, no niin me saadaan yksi päkki heti. Kato, olin mä tässä. Oh yeah. Mennetäs vielä. Jihahaa. Sitten. 14 tappo. 14-4. Aika hyvin meni. 3.5 kone. Nyt avataan zombeille taas päkki. Mä haluan zombeille tavaraa. Elikkä tämä. Amazing Brains Pack. 35 tonni, piru viekö? Dyn. Oh, mä sain taas toisen palasen tähän näin, nice. Mä sain Super Brain sille, mikä tää on? Orbital Headache. Super rare vielä. Ei hullumpi, ei toi kyllä mun mielestä kauhean nätiltä näytä, mutta. Mennään pelaa varmaan Plantseillä seuraavaksi. Juhu, mun tekee mieli snaippaa. Hei, Vanquish 50 zombies, time to get crazy. Tekee mieli piruviekö snaippaa, niin mikäs sen parempi sitten vaihtoehto kuin normikaktus. Ja tosiaan tässä, kun tää on velkan mätti, niin ei pysty käyttämään näitä peruskaraktereita, niin. Sen takia mulla sitten ei oo tätä. Tää näyttää kyllä aika hyvältä tää mappi. Mä enää muista tän nimeä. En muista tän nimeä, näkyyköhän se täällä missään tiedoissa. Ei näy. No, mennään rektaamaan noita zombeja. Toivon mukaan menee yhtä hyvin kuin äsken. Ui, siellä on imppi. Bam! Yksi osuma siihen vielä. Noin, nice. Kaktuksella aika hyvä napsiin noita imppejä. Pari osumaa ja se on hänes. Tähän saa kyllä vähän tuhlata enemmän näitä kuteja. Terve, älä tule nutsit eteen. Noin, kato. Et mahda mitään. Ai, kato, se meni piilo. Mä tuun rektaa sut silti. Ui. Rektasin sen silti. Ei, älä avautu tänne. Sekin on piruviekö sniperi. Ei, mut sillä on haulikko. Ai, impi tuli kostaa meikäläiselle. Health remaining 100%. Toi jotenkin hämää, että sillä on 100% healthia, mutta 5-10. Kato, siellä se on. Ei, se meni kuolemaan. Siinä oli Captain Dead. Oho! Ei mun kyllä tätä pitänyt. Vahingossa painoa Y:tä. No, kokeillaan nyt tätä näin. Piu. Apuuks tää mukaan näin hiljaa? No. Et rektaa meikäläistä. Mä tilaan Air Strike siihen. Noi. Kuole! Nice, mä sain se. Eka tappo sipulilla. Mä sain kaksi tällä. Ei yhtään hullumme.
Piu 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 piu. Kato. Imp ihmettelee, että mistä sitä ammuta. Sä kuolet nytten. Oi, mä sain sen tällä sipulilla. Mä sain sipulilla. Nyt vedetään kyllä semmoset 360 nosecopit. Oh my god. Mennään tohon airstrike. Tule siihen, tule siihen. Kato, siihen tulee impikin. Nice. Kattokaa. Meikäläinen on liekeis tällä näin. Ei voi mennä paremmin. Huh. Tuo ei olisi onnistunut GV1:ssä. Ei olisi onnistunut. Terve. Pysy paikallas. Kato, sieltä tulee impi. Ei tu, piru viekö. Nyt tulee joku superbrains. Aa, noin rektaasta. Oi, siellä se on. Tule tänne, senän. Mua. Oh. Mä kokeilen muuten mikä tää oli. Scientist tästä, mikä se oli, kalamiestä. Ei se ollut paleontologisti. Mä en muista näitä nimeä. Kumminkin se oli se kalamies. Se oli ihan jees. Sillä sai tapettua noita. Mitä nyt olikaan? Kernelkone ihan mukavasti, kun meni lähelle. Cannon Rodeo. Se kosti meikäläiselle sitten. Terve! Yeah, wuhuhuhu! Hop! Voisi pistää tänne vähän potaattimiinoja, niin. Jos joku sattuu nyt tänne tulee, tänne veteen. Kato, näitä on paha nähdä täällä näin, ei meinaa nähdä mitenkään. Entäs tohonkin yksi. Toivon mukaan mä saan sillä tapo. Missä vihulaistaa? Meinaa on aika pirun iso mappi. Ei voi muuta sanoa, siellä oli snipuri. Snipuri, kapteeni Deadbird. Nope. Hop. Vitsi, tää ei huomannut meikäläistä. Nope. Mitä sä teet? Teikäläistä ammutaan, niin sä pistät sen, mikä se on, tipun siihen naaman eteen. Papukaija. Täällä on imppi. Nyt rektataan se. Nope. Osu. Noi. Helppo tappo. Ei voi muuta sanoa. Hei. Pitää seuraavaksi muuten kokeilla. Tää on ei nyt ihan seuraavaksi, pitää jossain vaiheessa kokeilla tuota ruusua ennen kuin ne nerfaa. Mä oon ihan varma, että ne nerfaa sen. Niin se ei tee enää niin paljon damakea. Se on jotenkin ehkä vähän liian OP. Hyvä, saitte sen. Nice. Kes mua ampuu? Siellä on Captain Deadbird. Rektataan se yhdessä. Se ottaa mitä vähemmän damakea, kun se on tuossa rodeomodessa. Hui, not sitten. No, mä painoin RP:tä, mutta se ei pistänyt natseja eteen. Ropostomp. Mut tuli revaivaa, nice. Hyvät, se meni kuolemaan. Oi että, kokeillaan taas tätä sipulia, meni niin yllättävän hyvin tällä näin. Tilataan tonne, piru viekö, en mä saanut mitään airstrikeä. Pam. Tää niinku rate of fire, tätä on redusattu tässä näin ihan sikana. Tähän on paljon lujempaa tässä GV1:ssä. Nap. Die. Oh no. Out of... Mikä? Pounds. Pam. Joo, älä mene sinne sillan alle. Se räjähti. Mitä? You need help out there. Where is Crazy Dave? Tohon noin. Come on. Vitsi, kun tuohon olisi saanut äsken tilattu tuo airstrike. Olisi ollut niin nätti, mutta ei ollut valmiin. Shield destroyed. Hei, me ollaan häviöllä. Me ollaan häviöllä yhdellä, yksi pointti. Piru viekö, kun osuisi tohon imppiin. Toinen! Ne menee niin lujaa, ettei niin meinaa osu. Pysy simppi paikallas. Nyt on kolme! Come on! Osu! Niin pirun vaikea osua. Super mikä? Girl. Mä sain tytöltä turpaa. Oh no. No sinne meni futikka. Futikka meni sinne. Come on. Nyt on tasasta. Molemmille kaksi tappoa. Kuole. Annetaan nuutsit eteen. Ei se meni tonne. Kato, se oli viisas. Nope. Kummat voitti. Me voitettiin. Yes.
Mä sain vielä kun achievementi. Mighty rank 10. Ah, okei, mä sain rank 10. Nice. Nice, nice, nice. Total coins. Nyt, eikö hetken, mä avasin äsken backin. Jes, mä pääsin taas tähän näytökseen. Katotaan nyt vielä tarkat statsit. Mä olin toka meidän tiimistä. 13 ja 4, ihan hulluja koodeita. 3.25. Eiköhän me lopeta tää jakso tähän näin. Mä luulen, että seuraavassa jaksossa pelataan sitten sitä Gardens and Graveyards kautta Herbal Assaultia. Mutta tosiaan meikäläinen Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!